Oikein mainiota perjantai-alkuiltaa ja tervetuloa mukaan MTV-katsomossa suoraan lähetykseen Porin Isomäkeen. Ässien ja Pelikanssin tämän kauden kolmas keskinäinen kohtaaminen tänään luvassa alkamassa vajaan vartin kuluttua. Molemmat aiemmat kohtaamiset ovat päättyneet vierasvoittoihin. Joten tästä lähdetään seuraamaan, miten näiden molempien joukkueiden osalta tuplapeli viikonloppu lähtee tästä käyntiin. Ässien seura historiassa vain Veli-Pekka Ketola ja Alexander Ruuttu. Alexander vaan korjaan tietysti Christian Ruuttu ovat samanlaista syöttötahtia. Ja sitten maaliin! Menee pienestä kulmasta Peter Tiivolan sutaisu. Ja se on tämän ottelun ensimmäinen maali. Ässät 1-0 johtoon kuutisen minuuttia, kun on Isomäen perjantai-iltaa pelattu. Peter Tiivola maalin tekijä. Ja kyllä varmasti haluaisi ruotsalaisvahti Lindboom ottaa tämän maalin takaisin. Vähän näytti, että halvalla se menee tuolta 21. syyskuuta kumpulaisen lavasta. 23 ottelun maaliton putki. Tänään olisi hyvä paikka Lässin ja Brykmanin sentterinä operoida ja katkaista tuo putki. Nyt tulee Patrik Juhola. Juhola laukoo paluukiekko maaliin! Sieltä Otso Ylitalo pistää reboundin sisään ja vie Ässät 2-0 johtoon, kun 13 minuuttia on ylitetty. Ässät, joka on avauserään hallinnut, tekee tästä 2-0 Otso Ylitalon uran toisella liigaosumalla. Omista pois, niin kolmas onnistunut alivoima lahtelaisilta tässä pelissä. Ja nyt sitten Onni Käyhköllä on paikka. Käyhkö tulee, vispaa! Ja Ortio, ja kiekko päätyyn. Ortion taisi torjunta välissä olla ja siitä päätyyn Onni Käyhkön yritys. Sitten mennään Nestor Noiva toisessa päässä. Järvinen laukoisi kerrankin itse, mutta lopulta vetoa ei tuosta tule. Järvinen pysyy kiekko Ässillä. Erholtz maalille, Lindboom torjuu. Kiekko vielä pelattavana. Ja sieltä yrittää väkisin vielä jatkaa survomalla survoa Lenni Hämeenaho. Kainuun mies tuota jatko palaa vielä sisään, mutta siellä istuu Ulf Lindboom Pelikanssin maalilla tämän tilanteen pelastavana. Mikael Järvinen. Järvinen lähtee kieputtamaan, pelaa toiselle puolelle ja Määttä vielä syöttää siitä keskelle maalin kulmalta Hämeenaho. Hämeenaholta taitava yritys. Sitten S-paikat, ennen kaikkea Hämeenahon taitava yritys siitä maalin kulmalta. Ja siitä Fabre maltilla vielä ottaa Tiivola mukaan. Tiivola, mutta Pelikans torjuu tämän. Vielä kiekko siellä maalin edustalla. Vanhatalo, Fabre, Tiivola. Ja olisiko Viljasen kauden avausmaali? Ei ole. Nyt osuu muuten ikävästi. Osuu ikävästi myöskin Kalinakin ranteeseen. Vähän suojaamattomaan paikkaan tuo laukaus. Joten nyt toivotaan, että Kalinak ei tuosta pahemmin itseään loukkaa, mutta menee kyllä pahasti kättään.